viidennellä osumallaan on... On siinä, ja näin on Karjalainen sitten läpi. Karjalainen vastaan Järvinen, ja Karjalainen räppää kiekon yläpesään, ja näin Tappara siirtyy alivoimalla 2-0 johtoon. Todella nopeasti irtoaa Jere Karjalainen, ja pistää kiekon kylmänviileästi aivan yläkulmaan. Ja Miiko. Haasta, ja sitten pelaa loistavan paikan Matias Soinulle, ja kotijoukkue Ilves johtaa 1-0. Se on Matias Soinun kauden 6. maali, 11. tehopiste, ja Jerjelin Miiko jatkaa erinomaisessa vireessä. Kun paha kiekon menetys nyt KK:lle, Jan Ruska ei saa kuitenkaan syöttöä, saa sen loppujen lopuksi perille! Ja Kärppien neloskentälle ottaa nyt sen roolin. Mitä? Varmasti Kai Suikkasen johtama Kärppävalmennus toimii. Tai toivoo. Ja Sami Anttila on tämä nuori mies, joka Ruskan lättysyötön laittaa Leland Irvingin maali edestä sisään. Mustonen hirvittävä kiekon menetys, ja nyt on saipa paikka. Mutta Hannu Toivonen nappaa tästä komean torjunnan. Laitaa tuonne hanskaan suoraan rävähtää, vai meneekö sitten tuonne kainaloliimauksen puolelle. Tämä blokkaa TPS, ja sitten on tulossa. Hyvin tulee Keskitalo ja pääsee läpi ajoon Järvenkiltä. Larmi kestää tämän. Loistavasti lukee TPS, ja siinä on puolustaja Keskitalolla. Läpi ajo, mutta laukaus jää Emil Larmin suojuksiin. Niskanen hyvin vie Järvistä Möhöplästä, ja loistava syöttö, mutta onpa loistava myös Jussi Markkasen torjunta. Saman tien kun ylivoima Ilveksellä päättyy, niin Ville Meskanen järjestelee A-luokan maalintekopaikan. Niin kaltevalla kuin kaksi syöttöpistettä tästä iltapuhteesta. Katsotaanpa se Wiglikin seuraava tilanne, Tavi! Ja katsokaa mikä ryöstö Rajaniemeltä. Ei muuta kuin lisää apinaa niskaa Taville. Viimeiset 18 peliä, 1 maali.